Moikka! Mukava, että olet messissä ja tämän videon tarkoitus olisi käsitellä Breviksen kulut Japanin puolelta Suomeen kilpiin asti. Eli nyt ei lasketa mukaan mitään auton laittamiseen liittyvää, eli alustaa, vannetta, yms. Muutosälää. Niin nyt käydään vaan niitä pakollisia kuluja, että auto saadaan kilpiin asti. Ja ensimmäiseksi, tosiaan se auto oli siellä 3 hunttia, kuten jos olet aikaisemman video kattonut, niin sieltä selvii paljon se auton hinta oli. Ja siellä käytiin noita kuluja vähän läpi, mutta ei olla vielä loppuun asti päästy. Ja auto Suomeen sisältäen auton, rahdin ja sitten se joku tarkastus, mikä oli siinä, että tarkistetaan ne tietoja, paikkansa pitävyydet ja sun muut. Niin 1 900 € Hangon satamaan asti. Ja satamassa on satamamaksu, se oli 124 €. Ja se on tosiaan käsittelykulu, että auto niin kuin otetaan sieltä laivalta, säilytetään asiakkaan, se ollaan yhteydessä, luovutetaan asiakkaalle. Ja tässä vaiheessa meillä on hintaa 2024. Sitten tullimaksu ja alvit perustuu sen hinnan mukaan, mitä se auto on maksanut Suomeen asti. Ja mulla se oli 715 €. Ja tässä vaiheessa meillä on hintaa 2739. Sitten oli rekisteröintikatsastus, 150. Ja tässä vaiheessa hinta yhteensä 2889 €. Sitten autoveropäätös, 1112 €. Ja tässä vaiheessa on hintaa 4001 €. Sitten siinä ei sen kummoisempaa ajovalon muutos, se on pakollinen, projektorit oli 50. Pystyy myös todennäköisesti kuvioita kääntämällä, saada ihan ilmatteeksi tehtyä, mutta Breviksen tapauksessa avoit 50. Sitten siirtolaput ja itse peltikilvet on yhteensä kans siinä 50 € luokkaa. About. Pyöristetään nyt vähän. Sitten tulee huntti lisää ja tässä vaiheessa hinta on noin 4101 €. Eli Brevis Japanista Suomeen kaikki kulut, pakolliset kulut ja kilpiin asti peltikilvet, Suomen kilvet, niin 4101 € oli se käytännössä se lopullinen hinta. Ja tähän ei ole tosiaan laskettu minkäännäköisiä näitä omavalinteisiin muutoksiin lisäksi, vaan ainoastaan ne pakolliset. Mutta mun tapauksessa ei tullut mitään ylimääräisiä kuluja, koska auto oli ulkopuolisesti helvetin hyvässä kunnossa. Alustassa ei ollut mitään vikaa ja tekniikan osaltakaan ei ole ollut mitään vikaa. Et kaikki on ollut kondiksessa, ei ole tarvinnut uusia niin kuin leimalle varten mitään sen ihmeempää. Et siinä mielessä mulla kävi hyvät säkät ton autosuhteen. Voi totta kai olla joku pommikin tohon hintaan, jos ostaa alle 300 € maksava auton, niin ikinä ei voi tietää, mitä sieltä tulee. Mutta mulla oli hyvä tuuri. Mutta ei siinä. Toivottavasti mä saan nyt tässä lopullisen laskun ja tuon veropäätöslaskun. Eli käytännössä mä odotan vaan sitä kirjaa, että mä voin maksaa sen ja hakea ne peltikilvät sieltä konttorilta. Niin saadaan sitten kilvet kiinni. Vielä ei ole kilpiä mulla, mutta kaikki summat on selvillä ja näillä nyt jatketaan taas eteenpäin. Niin palataan taas ensi video parissa ja kiitos kun katsoit tämän videon. Ja jos tykkäsit, laita peukkuu ja laita kommenttia, jos on jotain omia mielipiteitä. Tai laita omia kuluja esille, mikä auto on kyseessä ollut. Ja moni varmasti kiinnostaa, että minkä hintaista on ollut. Mutta ei siinä sen kummoisempaa. Näillä jatketaan, se on moi.